virsi poika sydämen kylkeen koivupuun. Taivahalla kultainen kulki kiekko kuu. Poika, tyttö, kesä, yö, saman tahtiin syömät lyö. Virsi poika sydämen kylkeen koivupuun. Rakkauden kestävän kertoi pojan suu. Siksi kunnes lausui hän, kuolee koivupuu. Poika, tyttö, kaunis vaan, kun jo kulkee pilven taa. Rakkauden kestävän kertoi pojan suu. Syksy saapui, lehdet vei, tuuli mennessään. Halla viivytellyt ei, kukat painoi pään. Koivu seisoi aina vaan, vankkumatta paikallaan. Syksy saapui, lehdet vei, tuuli mennessään. Poika lupas lähteissään tulla tytön luo, kun taas lehtin vihreään puhkee koivu tuo. Kevät saapui koivuaan, tyttö riensi katsomaan. Poika lupas lähteissään tulla tytön luo. Syvään poika kai piirsi sydämen. Paljaat oksat nähdä sai tyttö koivun sen. Kuoli koivu aina vaan, poika viipyi matkallaan. Liian syvään poika kai piirsi sydämen. Surullinen tarina, se ei tullut enää takaisin. Ei se tullutkaan. Se ei pitänyt lupaustaan. Ei pitänyt, se petti sitä tyttöä. Voi voi, tehdäänkö kuitenkin näin? No tehdään näin. Tää oli sulle tuttu laulu. Tää oli minulle tuttu 10 vuotta sitten. Tässä tuolla menee hyttynen ja mä sain sen. 10 vuotta sitten niin tuolla Apian pirtissä oltiin laulelemassa, niin se on minun päässä vielä sekin, mutta kyllä nyt en minä tiedä, kyllä tämä nyt jollakin tavalla menee siinä. Niin se Apiapirtti, oliko se semmoinen eläkeläisten? Eläkeläisten, siinä asuu eläkeläisiä, mutta nythän se on ihan. Niin siellä pidettiin tämmöinen laulu. Niin, joo, joka viikko laulettiin siellä ja sitten yksi hanuristi rouva sitten, hän säesti, Kareksen Eilo niminen. Joo. Ja se oli niin mukavaa, kun se tosiaan, se hanurin soitto, se on minulle niin kaikki kaikessa, että vaikka itse en osaa soittaa. Ja sieltä tämä laulu tuli sulle? No sieltä tämä tuli ja kyllä se melkein niin kuin täällä pääkopassa on. Joo. On sanatkin, mutta kyllähän se nyt 10 vuoden unohtuu se, jotta nyt pitää sitten seurata tuosta aparaatista. Ei se mitään haita. Ei se mitään haita. Joo, no. Sitä varten ne sanat näin on. Joo, kyllä. Ja minä ainakin sävel on minulla ihan mielessä. Joo. Ei aina, mutta aina silloin tällä. Joo, aina välillä rupeat hyräilemään jotain tiettyä laulua tulee mieleen. Näin on. Meinaan tästä lähteä kohta Apialle uimaan. Oho, ois on semmoset. Mulla on semmoset suunnitelmat, koska on ollut niin monta viikkoa nyt kylmää, niin on vihdoin taas lämmin. Mä kyllä tykkään, että kesällä pitää olla lämmin. Niin mä oon lähdössä uimaan. Mitä sä meinaat tehdä? Minä lähden tuonne autotalliin nyt, kun minä sain tuon auto on nyt sen osan, kun ei mistään löytynyt, mutta minä menin sitten Hiltusen tuonne korjaamoon ja takaisin. Se korjaamo, se on tehdas oikein ihan, niin tosiaan sinne. Ja minä kun sanoin, että minä olen kysellyt monesta paikasta, Turusta ja Tampereelta ja Helsingistä, ja mistään ei tähän, kun on 96 vuosimallinen auto, niin, ja niitä ei enää ole rakennettu näitä, niin
No minä sitten menin, niin kyllä se poika sanoi, joo, että kyllähän hän tästä tämmöisen saa tehtyä. Ja... Oliko kallis? No makso rahalla, minä sitä selvisin. Sitä mä vaan mietin, kun sä aina korjailet tuo autoa ja sehän käy jatkuvasti, sä korjaat jotain osaa, niin eikö se olisi kohta jo halvempi ostaa uusi auto? Ei, sen sijaan, että sä monta kertaa vuodessa teet jotain korjauksia tähän. Tuo on niin halpa remontti tuo, että... Mut kun niitä on niin paljon. Mitä? Vähän väliä sä joudut korjaamaan ei sitä. Ei ole, ei ole kyllä. Sä et muista, että sä oot korjannut sitä ihan just vastaan. No, tuo antaa nyt olla kumminkin. En minä nyt vaihtamaan rupee. Sitten jos se olisi niin laho, että se tippuisi nuo, sitten pellit rupeisi tippumaan, mutta kun se on minä, kun silloin kun 97... 96 se ostettiin niin, käytettynä. Niin, no silloin 10 000 kilometriä oli ajettu. Niin. Silloin ostettiin Saksasta ja sitten tuli 2 vuoden perästä, 97 taisi tulla tänne Suomeen sitten, ja minähän vein saman tien sitten tuonne tuolle semmoiseen paikkaan, missä massattiin ja alustat ja Laakson korjaamoon sinne. Se oli maalari, maalausliike semmoinen. Ja minä massuutin ja kaikki sitten massattiin ja sitten kaikki kotelopalkit, niin ei ole tarvinnut tehdä mitään. No se ei ole kyllä totta, että ei ole tarvinnut tehdä mitään. Siinä vähän väliä käy korjaamossa. Muistatko, kun alkuvuodesta se sammui jatkuvasti ja mä sanoin, että mä en lähde enää kyytiin. No, mutta kyllä se nyt pelaa ihan hyvin. Joo. Nokialta löytyy onneksi semmoinen pumppu, mikä ei saanut muualta kuin tuolta hajottamolta vaan ja se on ok. Mutta kunnat. Sä et halua autoa vaihtaa. En minä rupeaa. Semmoiseen, mitä ei tarvitsisi jatkuvasti korjata. En. Siihen pitää monta kymmentä tuhatta rahaa pistää kiinni ja... Kyllä minulle tuo välttää ihan täysin. Mitä sä sanoit, mikä sun auton arvo on, jos sen myis? No se ei joku 150. Niin, 150 euroa. Niin, korkeita. Joo. No minulle se kelpaa ihan täysin. Ja nyt kun sinä ostit minulle tuon sähköpyörän, niin eihän minun tarvitse. Sä enää autoa tarvitsekaan. Ei tarviikaan. Kun on ehkä talvella. Sinä lähdetään polkemaan sitten peräkkäin mennään. Sinä edes, minä perässä sitten. Minä pääntä... Sä oot kyllä aika monta kertaa mennyt täysillä mun ohi. Totta kai. Kun on hyvä paana, niin se on hyvä ja näyttää. Ja sulla on sulla. Hyvä vauhti sillä no kyllä, uudella pyörällä. Kyllä. Aina uudella pyörällä on hyvä. Ja kun se on vielä sitten apuna se sähkö. Niin, siinä, on. Niin se oli ihan mukava. Joo, ja oli mukava laulaa. No kyllä. Ja kyllä. Sulle tulee kohta Oliviakin kylään. No niin tekee, joo kyllä. Puolen tunnin perästä. Oletko jo miettinyt, mitä teette? No kyllä, mulla on nyt sitten ruvetaan laittamaan noita marjapensaita piiloa. Ai jaa, tosi hyvä. Se on jo. No minä lähden uimaan, koska mulla on vapaata. Kyllä mun no pitää niin. Tänään vielä vähän kirjoittaakin, mutta mä nautin nyt tästä säästä ja kirjoitan illalla. No niin, sinä menet sinne ja minä teen tuon homman ensin tuon auton korjauksen. Auton homman ja sitten marjapensashomman. Sitten marjapensashomma seuraavana. No niin, sä oot ahkera taas no, meillä on sitten... Molemmilla niin kuin piuhat käsissä. Kyllä, näin on. Teekö no, vielä näin? Tehdään näin sitten.